Päivä. Minähän olen Kokkosonvikko Kurkiherrosta Kuopiosta. Minähän olen talakunnan tekijä neljännessä polovessa. Joku on suottanut minut nähäkin tuolla Hakaniemen maalaismarkkinoissa. Olen vuosikaudet kulkenut siellä myymässä savolaista talakkunaa. Savolainen talakkunahan on otrapohjainen puurotalakkuna ja vielä Etelä-Suomessa ei hirveän hyvästi ymmärretä. Ja sen takia minä aina houkuttelen ihmisiä siellä huutamalla, että olokepa hyvä ja alkakepa tulla talakkunan syöntiin. Perinteistä pikaruokoa, vikkelää tehdään ja sukkelaa syvää. Ja sitten kun ihmiset kerääntyy siihen ja rupeaa maistelemaan, niin sitten niin mulla on kaveri yleensä siinä mukana, joka kerää rahat kokki antaa possin matkaan. Ja Kuopiohan minä mainostan siellä ja minä laulan, että on keskustan satori Kuopio, siellä tavaro, jos jonnilaista on. Kansa hyvän tuulinen, aina hymyhuulinen, ite minä olen nähnynä sen. Nähän se laulo Esa Pakarinen, vai liian ollut se verisuuden, jompikumpi tai kumppanen, niin peräti yhtä aikoo. Tuossa tuo Helima sanoi, että se Helsingissä on kulkenut tiellä, niin on minä. Minähän olisin poikkeus sijäntö, että ei tule kottoa hakemaan, minut tulti. Nuorena poikana makasi aitassa, niin tullut semmoinen aika topakkana siinä menee ovesta sisään sinne ja kysyy, että kuka se sinä oot. Ja teki semmoisen ehdotuksen, että 13 vuotta mä sillä reissulla. Lähettiin siitä paikasta ja sehän selvisi, että se oli jotain Espoon Soukosta kotosi. Ja rupesin tiellä ravvoamaan ja se asui semmoisessa taloyhtiössä kuin Asunto Oy Itä-Soukka. Ja tiedättekö, naapuritalossa asui Miina Äkkiyrkki. Ja se luki, jossa siihen aikaan yksi aamu se oli lehmeä ollut jahtoamassa siinä Soukan ostoskeskuksella kiinni. Ja kun Miina piti kerrostalossa hiehoa kylpyhuoneessa ja se ulkoilut sitä aina, että vei se hissiin ja sitten siihen puistoon, niin se oli yhden kerran karannut ja siihen ostarille juossut. Ja tämä minun silloinen morsian oli lukiossa ja opettajalle sanoi sitten, että oli ostoskeskuksella lehmeä jahtoamassa. Niin ei opettaja uskonut ja antoi jälkiistunut. Ja ainahan olla toi etin 13 vuotta mä sillä reissulla ja minustahan piti tulla alun perin jo muanviljelijä, mutta sitten kun minä hilasin sen emänän sinne asumaan sinne kotitilalle, niin isä sanoi, että nyt se on semmoinen tilanne, että jos ei tule emäntä ehokas vaihu, niin sukupolven vaihdoksesta huosteleminen loppuu niin tähän paikkaan. Ja sitten piti pikkuinen mutka tehdä muolimalla, mutta nyt on sillä Rantalan tilalla olluna ja talakkunu on tehnyt jo. Sen kun minä olin teillä pihakaupungissa, niin mulle ei käynyt niin kuin Muruveen pojalle. Silloin kun minä olin nuori, niin yksi Muruveen poika oli viikon Helsingissä serkkunsa luona. Ja ei kun Juankoskelle tuli kertomaan, ja se oli niin kato Elvistä se tupakko, ja sanoi, että paskapaikka tästä, niin se on heti Helsinki lähtenyt sillä lailla, että minulle ei käynyt sillä lailla, ja Savonkirki on säilynyt rikkaana, mutta mistä on ollut nyt huolissaan, niin on ollut Kallaveista. Minustahan on tullut ympäristöaktivisti, kun Kuopion piättäjät on suuressa viisaudessa tehnyt päätöksiä, että laitetaan maailman suuri havusellutehas siihen keskelle Kallaveen rantoa, Sorsasalmella. Ja pilataan Vakkanen järvi. Niin minä olen sanottanut tuon Kallaveslaulun uudestaan savonkielisillä sanoilla ja luvan sain Tuulikki Jalakaselta, joka on alkuperäisen sanottaja ja Aaro Jalakasen pojan tytär. Ja minä vähän otan semmoisen hartaan asennon tähän, koska tämä on surullinen asia minulle, mutta minä yhden tai kaksi säkkiä kerkii laulun. Sulla on puoli minuuttia aika. Okei. Okay. Se lähtee, että selluves, selluves, et oo ennee Kallaves. Sillä kertoo nimes muuttu, hanat aaki kun ne juttu. Järveen myrkyt tyrskähtel, törähtel, lörähtel. Selluves, selluves, törkynes ja myrkynes, ei pese ennen ääti paeto, tarvita ei uimataito, velmies jotta hourailo, oireilo, kuatuilo. Kiitos. Kiitoksia. Saatiin myöskin ympäristö tietoutta ja politiikkaa ja sillä lailla siinä samalla. Mutta mä nekö yli aajalle. Ei, eikö se oli ihan hyvä? Hyvä, hyvä. Joo, sen jälkimmäinen se tietysti meni vähän yli, mutta sitä en noteerata. No sitten, kiitos ja anteeksi. Joo, ei mitään. No, mitään. Ja sitten